Hemmo tässä, morjesta. Ja tervetuloa mukaan Asetaito-kanavalle. Teiltä on tullut tosi paljon toiveita, että me tehtäisiin tälle kanavalle haulikoihin liittyvää sisältöä. Sekä haulikkoammuntaa, ampumatekniikkaa, että sitten siihen käytettävän kalustoon liittyvää sisältöä. Ja kun te toivotte, niin me totta kai sitä myös tehdään. Mutta koska me on itse edustan semmoista koulukuntaa, että jos joku aihe on sellainen, että se ei osu mun ekspertiisiin, niin me en ala myöskään sen asian eksperttinä esiintymään. Vaan me jollain videolla itse asiassa teille lupasinkin, että jos te heitätte tämmöisiä hyviä aihetoiveita, niin ne kyllä toteutetaan ja me sitten otan niitä vetämään semmoiset tyypit, jotka on sen kyseisen asian eksperttejä. Niin tänään meillä olisi videon aiheena toiminnallinen haulikkoammunta ja ennen kaikkea haulikon lataaminen toiminta-ammunta kontekstissa. Ja sitä meille tulee vetämään kukas muu kuin Practicalin kivääri ja haulikko maailmanmestari Jarkko Laukia. Me käytiin Jarkon kanssa kuvaamassa itse asiassa ihan kokonainen videosarja erilaisista ampumatekniikoihin ja ampumavarusteisiin liittyvistä asioista. Ja tänään tuleva video, eli tämä haulikkoammunnan ja haulikon lataaminen, on tämän videosarjan ensimmäinen video. Sen lisäksi meillä tulee videoita kivääritekniikkaan liittyvistä asioista sekä sitten Jarkon käyttämistä kisakalustoista. Eli me käydään hänen kanssaan läpi hänen kiväärikalustonsa, haulikkokalustonsa ja sitten muu ampumakalusto siinä samalla. Joten jos ette ole vielä laittanut tätä kanavaa seurantaan, niin se kannattaa nyt kyllä ehdottomasti tehdä, koska näitä videoita alkaa tämän kanavalle nyt tippuun tässä lähiviikkojen aikana, niin päästään oppimaan suoraan näiden asioiden maailman parhaalta, eli sekä kivääri- että haulikkoammunnan Practicalin maailmanmestarilta. Niin laittakaa kanava seurantaa, mutta sen pidemmittä puheitta, niin annetaan Jarkon kertoa, että miten se haulikko kannattaa ladata. Väteen lataamisen. Silleen käytännössähän aina lataaminen alkaa heti, kun viimeinen laukaus on ammuttu. Itse teen niin, että mulla siirrän peukun tonne ja käytännössä tällä kädellä vedän tän perän olkapäälle. Näin, ja otan vaikka sillä teen, niin hakee saman tien paukkuja. Yöltä. Se semmonen on vähän henkilökohtainen, kuinka paljon sitä vetää näin. Kisassa tahtoo helposti tai juostessa, niin itselläkin tulee niin, että tulee kyynärpää tähän. Niin sit se on niin kuin tosi tukeva tää. Tulee hyvin lähelle päätä tuo. Ja käsi hakee paukkuja ja vaikka voikin ladata niin, ettei kato tonne, niin suosittelen, että kääntää sen verran. Itellä se on näin 90 astetta. Ja mulla ite tykkään pitää laittaa sen peukun tonne päälle, jotta mulla on niinku hyvin ranne suorassa ja niinku hyvin tukeva ote tästä aseesta. Käsi hakee paukut ja sitten vaan tämmönen ote ja ensimmäinen rivi, toinen rivi. Laukaus. Pyssy olalle, käsi lähtee hakee paukkuja. Se vähän niin kuin lähtee täältä pikkusen kauempaa, ei ihan koskaan tiedä, että missä kohdalla ollaan menossa. Vaan semmonen summittainen arvio, että jossain tossa se vähän lähtee täältä niin kuin tulee näin ja törmää paukkuihin ja vähän sen siitä niin kuin suoraan näin ulospäin. Silleen sormen päät ottaa noista toisista paukuista vielä ja peukkua tässä niin kuin sitten kaikkien paukkujen päällä. Tää silleen pitää saada, että tää mikä on niin kuin periaatteessa pikkurillillä tossa vaan, niin se on lyhyt sormi sille se vaikein paukku. Pitää saada ote niin, että senkin saa riittävän tukevasti tuohon. Kun hirveä kovaa ei tarvitse puristaa muuten paukuista hyvät. Niin McLeodin vyöstikin ne lähtee tosi kätsysti. Sitten tuo, mikä on siinä pikkurillillä, niin ensimmäinen paukku pitäisi saada osumaan tonne, niin katse latausaukkoon ja ase on tukevasti tuossa. Se menee hyvin sinne, että kun mä painan
käden tätä runkoa vasten, niin silloin se on niin kuin riittävästi, varmasti niin kuin tarpeeksi syvällä se paukku. Ja tuo työntää siitä niin kuin latasaukosta reilusti ohi. Ja sitten seuraavat paukut tuossa noin, niin tukikäsi pitää olla toki niin kuin riittävän kaukana, että tällä kädellä ei törmää tuohon toiseen käteen. Jos se on tässä näin, niin kädet törmää toisiinsa ja se jää vajaaksella taas. Niin kuin virheitä, että kannattaa tuossa täältä vähän taempaa ja mennä reilusti ohi. Se ehkä yksiläinen virhe on, että ei lähde tarpeeksi takaa, niin se lyö suoraan niin kuin tuohon latausaukon reunaan ja stökkää siihen. Tai sitten ei vie tarpeeksi pitkälle ja se ei mene tuonne kynnen taa. Semmoinen yksi vaaran paikka tässä lataustyylissä on, että kun tämä niin kuin ampuva käsi tai liipasin sormi tulee tosi kovalla vauhilla asettavia eteenpäin, kättä tuo taaksepäin, niin että ei laukaise asetta vahingossa. Mutta se on niin kuin ihan kylmä treenillä, niin sen niin kuin äkkiä oppii oikeat liikeradat, mutta semmoinen niin kuin pitää vaan ymmärtää se, että se kyllä käy niin kuin tosi helposti. Tukikäsi vetää pyssyä eteenpäin ja vähän liipasiva käsi lähtee hakemaan kahvalla. Ja tässä heti kun jyvää on maalin päällä, niin on nyt koukusta. Se on tämän lataustekniikan se hyvä puoli, että ne ei tarvi niin kuin kerran katsoo tuohon latausaukkoon ja katse on melkein niin kuin maaleille päin koko ajan, piippu maaleille päin ja lataa, niin kuin voi ruveta lataa sille, että käytetään jo aseen niin kuin seuraavaan maaliin. Ja sitten laukausperä siirtyy olalle, että katse käy latausaukkoon ja tässä kohdalla katse siirtyy seuraavaan maaliin ja seuraava laukaus. Sitten toinen lataustekniikka on tuo heikolla tai tukikädellä lataaminen. Siinä liipaseva käsi pysyy koko ajan kahvalla ja laukaus lähtee, niin on peräkainaloa. Käännetään ase ylös alasi ja sitten tukikädellä häntään laukkuja. Ja periaatteessa sama tekniikka niin kuin lataamisen kannalta. Tämä on vähän helpompi. Tämä latausaukko on niin kuin selvemmin esillä. Ase käytännössä käännetään niin kuin ihan ylös alasi. Ja toinen, jos ladataan paljon paukkuja kerralla, niin tää on monesti semmosessa vähän nopeampi, koska niinku matka patruunoista latausaukkoa on lyhyempi. Sitten kun on ladattu, niin käsi rupeaa nostaa asetta ampuma-asentoon ja tukikäsi paikkansa ja seuraava laukaus. Tämä on ehkä vähän helpompi oppia. Itselle se niin kun tahtoo tulla vähän oikein käden ranne pitemmän päälle kipeäksi, kun joutuu kääntämään aika paljon. Jollain ei taho taipua ees. Sen voi ladata ase poikittainkin, mutta on huomattavasti vaikeampi.
Tämä on hyvä tekniikka, kuitenkin jos vaikka ne matalissa tunnelissa, niin kun ase olkapäällä on tosi vaikea ladata matalista asennoista. Tukikädellä ladatessa niin asetta joutuu viemään vähän pitemmän matka. Jos lataa vaikka vain 4 paukkua, niin tähän tulee aina se niin kun aseen lasku, nosto. Ja sitten semmoinen miinus tässä on, että tästä asennosta on vaikea pitää piippua muuta kuin tuohon niin kuin suoraan eteenpäin. Että jos on tiukat sektorit, niin kuin näin ei pysty, jos pitää tonne mennä ja piippu pitäisi olla tonne päin, niin tämä niin kuin muuttuu tosi vaikeaksi. Sitten taas vahvalla kädellä ladatessa, niin jos on niin kuin se asetta tarvii siirtää hyvin vähän lataamisen aikana, katse on helpompi pitää niin kuin maaleihin tai sinne mihinkä on menossa. Tässä pystyy niin kuin helposti lataa vaikka näin. Se on niin paljon rajoitteita sen piipun suunnan suhteen. Se on huomattavasti sektoreiden kanssa helpompi tapa tämä. Sitten hyvin yleinen putki makasiinipyssyissä on tämmönen McLeodella, tää oli Shot Saver. Monenlaisia markkinanimiä sillä on, mutta kaikilla on sama tarkoitus. Siinä paukku pysyy tuossa ammunnan aikana ja sitten jos käy niin, että paukut loppuu, eli ammunnassa niin liikkuvat jää taakse, niin tuosta se saa vedettyä yhden paukun aika kätevästi pesään, niin katse voi olla maaleilla. Mulla tukikasi lähtee täältä niin kuin ritsa kahdella sormella vaan, että menee sisään ja sormet tulee suoraan napille. Mulla on aika kätevä, jos sen hyvin osaa, niin pelastaa monissa tapauksissa. Monta sekuntia siitä. Haulikossa aina se, niin kuin kaikki virheet kostautuu moniin kerroin. Jos ampuu huti, niin sun pitää ladata yksi paukku enemmän. Kaikki semmoinen niin kuin virheettömyys on tosi tärkeää.